vaan päässyt ohi. Toi oli Kankanen oli toinen ja Kaiji kolmas. Oli neljäs. Oho. Oliko te neljä teitä? Niin me tuli kiinni tuolla takasuoralla vikaltiekolla. Joo, takasuoralla tuli kiinni. Sitten tässä ylämäessä, niin kun ne lähti, niin ei ollut hirveästi annettavaa enää. Me äsken saada kiinni ne kaksi, kun me joutui kaukana, niin jos ei tullut ketään enää takalta vetämässä. Niin. Oli ihan siinä alle 50 metriä päästä, mutta päästiin tosi lähelle, niin sitten loppui veto ja sitten pääsi kahdesta lähtöön. Siis ketkä kaksi? Kaiji ja Aijia. Ja kenen kanssa? Kun nehän tuli siis kolmisteen. Okei, niitä oli kolme sitten. Se oli kaksi yhdessä vaiheessa, mutta sitten lähti kolmas lähti mukaan vielä sen jälkeen. Siis minä ja Nurlun ajettiin kahdestaan käytännössä se puolikas kisa, mutta sitten ekalla kiekalla takasuoralla tuli kiinni se Taiji ja Rantanen ja se Oskar, se Kyyt vai mikä se on? No nyt kerro sähköä, mitä vittu sä irtosit tossa alas suoralla. Sinä irtosit alas suoralla. Toistella vielä sitä yhtä nyppyä. Sä vetäsit ihan semmonen rako, ettei ollut Kimmollakaan mitään saumaa. Ei ollut mitään. Mä jäin siihen suoraan. Mä totesin, että mä en pääse mäkeen ylös. Käyttää vähän tasaisemmin tässä. Kimmo sanoi, että anna mennä. Palottelit se porukkaa vai? Palottelin. Omat pisti nippuun. Hyvä oli. Hienosti. Hyvä. Tosi hyvä veto. Hyvä, että tommosta löytyy. Joo. Helvetin hyvä. Mennäänkö me viemään chipit pois? Joo. Hyvä, että kaikki pysyy pystyssä. Eikä tossa ollut oikein mitään, mutta toi oli myötäinen alamäki. Se tuli ainakin sinne. Toi loppui ja sitten tietysti tää mäki päältä. Mulla ainakin rupes mäki painaa ihan reilusti. Me joudun ajaa sen pari kertaa vähän liian kovaa. Mä en toivoisi, kun ne tuli kiinni, että mä en pysty tässä loppumäessä vielä haastaa. Ja sitten kun ne lähti, niin mä ajattelin, että tohon mä meen ja mitä ei tapahdu. Ihan hetken. 15 sekuntia perään. Se on paha tilanne, kun ei ole jalkaa enää, niin pitäisi. Pitäisi pystyä. Pitkä vedon eteen on juttiin. Tosi kovaa siinä edessä. Jätti melkein kiinni. Ollaan hengissä. Kyllä nää jalan voitetaan. Mistä homma? Meillä oli ihan täydellinen taktiikka. Se on reilu nyt jalalla. Mukaan mielessä. Meillä oli niin hyvä taktiikka. Kyllä. Minne nämä chipit palatetaan? Okei.
tuo numero jäädä teille. 33. 54. Tuikin meni vähän ruttuun. 59. 59. Tarviiks? Ei sulta Oli sillä kova kiristys. Onko se sun tallika tai seurakaveri ensikertalainen vai mikä se oli? Se oli vitsi se heilutin pahasti. Joo. Se tosi kauhean. ennen eilistä korttelia Tommi on ajanut loskaan pyörällä läpi jotain. Sen valitettavasti näki. Joo. Tää jo aiin takarintaan sen siinä kerran. Joo, ja sit se tiputti pikku keskiöllä. Se oppii, kun ei vaan kukaan kuoli. Niin. Mä sanoin, että tuota rauhassa. Silloin ei kannata niinku liikaa riapua. Joo. Kattoo vähän miten se homma toimii. Eikö jämäkkää hommaa, se on syklokrossa. Mikä tää numero on? 50? Käynyt selkeä. 53. 53. Mitä kävi? Mä sain olla sulle yleisesti, että tuli koko rahaa ei. Sinäkö se mua koulutit? No ei, mutta siis sanoin vaan totta rauhassa. Niin, kun mä katsoin, kun sä heiluit siinä niin paljon. Me oltiin jo vasta toisella kierroksella, niin mä ajattelin, että silloin kannattaa vielä ottaa ihan rauhassa, ettei ole kiirettä. Mutta siinähän kävi täällä niin, tämän mäen alla, Niin. että mä jäin sinne hännille ja Sitten sä tiputit pikkukeskiöllä, mä huomasin. aivan vauhti seis. Joo. Ja kärkipolki on tässä, niin siihen se loppui. Ei, se oli melkein vähän sun syy. Mä katsoin, kun sä heiluit siinä, niin sä aiheutit sen ketjureaktion. Sitten mä jouduin hirveellä kiireellä. Niin, mutta siinä tosiaan siinä eillä oli tiukka jarru. Ai niin. Ja sinne hännille se tulee se. Niin tulee. Ei se luonnon pyörätään tää on. Siinä oikeastaan pari ensimmäistä kierrosta hyvin meni siinä vauhdilla. Niin menee joo. Kestettä me jekkua tuossa loppuun. Mutta se on tänne korviin. Tipahti omaa vetoa. Ei ollut tarkoitus jättää siihen rakoon. Joo, emme. Meikä, se oli kyllä jotenkin niin pelattu, että hitto. Jouduin tekemään oman loppukirjoituksen pohjalle, niin on väkeä olisi lähteä kuttupaikaan. Ja pyörättiin, mä sanoin. Nämä kisat voitat. Kyllä tunne, kun täällä on hakea. Joo. Nämä kisat voitetaan jalalla. Ei niin, mutta silti. Oli vahva se kyllä. Oli. Mulla tuli jalka aika happa, niin sit se avasi tossa heti tossa noin. Okei. Sampo, hei. Älä enää laistu siellä. Sä kohta näy enää tuossa nyt porukassa. Sä oot liian laiha. Ja se huomaa niin kuin meinaa vittu, kun ei ylös eikä alas. Mä katsoin, että sä oot laittanut tosi paljon. Etkä sä oot menettänyt paljon lihasta. Se on ihan, siis, nyt on yhden tempun poni. Joo. No mä menen nyt sinne. Pitkään mäkeen vaan pystyy jauhaa. Niin sinne nyt. Ei kiinni. Mut siis se on niinku nyt. Hyvä jalka ja parhaat. Katsotaan mitä Pääse sellaiseen pikku yli. ei tässä on. Mulla oli 4. Joo, ei, mutta mulla jää niinku... Perjantaina. Se on vähän. Mä katsoin kyllä joo. 600. Ja siis kun oikeesti nyt on ollut vähän semmoista jotain. Mulla oli joku kohta siellä noussa. Mulla oli niinku, mulla oli maksaja rauta-arvot ihan niinku päin rinkkalaa ja sitten siis me ollaan nyt, on mulla niinku ravintokootsi jotain tuolla. Niin. Kimmo, moro. Moro. Ollaan sen kanssa. Mut ei se niinku... Hienosti ajettu sun coachattava eilen. Ja tänäänkin. Tosi vahva. Joo,